Ruokol on jengi ihan täpinöis, 3 pöytää lahona, rähinöis. Lasi paskan, ei sen enempää, bilet tuli kalliiksi, fansi saattaa rahat menettää. 3 tabuu kahilas, tieto, tiel kelle sen parit taas. Vanhojen päivä, se alkon kassalt, pukkarit hikiset ja tanssi näytti paskalt. Rasse sanoi, kiitos Nordea, mulla on vittu rahaa ja nyt kohti Kordea. Ei tääl hommat on luksus. Telarin ja Elmon, Ruotsin laivan hutsut. Se on silkkaa näytös, kun pinjamauto rullaa. Atellaan dietti, syö vittu pullaa. OAJ tai sit YTL, Muchos Grande Hefes niinku Ahosen repe. Mäkin sen rinnas vois lukee Hasselhoff, ja kun Mortti karkkaa Nooran, se soundaa ku Koff. On tarinoita bileistä orjien, kun löytyy hyllereitä seasta roskien. Make ei mistä paskaakaan murehdi, pureksi se vaan paskoo useesti. Ruokalla ollut bileitä monta sorttia, fansi maksaa ja emi heittää huulen morttiin. Ylpeänä kantaa triorata paitaa, sais sekä pilluu, mutta ei jaksa käyttää kortsuu. Se on luonnos suoraan lukio huudelta. Kasvettiin salilla, Atte Mäksän opissa. Ei näytä skuulaa, vaan Mäksän reenit. Tai sitten Huttusella on vitun paskat geenit. Ei noista vitun hypiöistä on mihinkään ees tietotien huoria siitään. Anna niin Jesse, 3. fansi. Ei oo varaa paljon, ämmiä karsi. Kukaan naketti ei jaksa sellaisikaa. Orjien käskestä kiimaa, kun ne chippaa itä vitun viinaa. Mistä ei kansi, koko aika paskaa huutaa. Ennen kuin Mäksä lyö vitun kova turpaa. Tarinoita lukiosta tietotien, paljon kritiikkiä hallitusta koskien. En sitä paskaakaan murehdi uneksi, mutta muistuttaa useesti. Lukosta löytyy podari kaikki sorttii, Atte Mäksän ohjesalilta joka hauka penkki. Ylpeänä kantaa orjapelipaitaa, jos honta horkkaan, vanhat roskin joutaa. Kapulaskoulussa oli lukion arkee, vessassa tasotavia mikäli tarpee. Et taida tietää mitä ruokolla tapahtui, miltä näytti kun muija tolva se rakastui. Bileiden jälkeen tuli siivouslaskua, vaadittiin tikalta lompakkoa paksua. Ravittiin kasat pennejä, äyrejä, fansi keräsi ees sittarissa kärryjä. Apikalentereistä pieni pesämuna, piila jatkot. Erä vitun tina. Osa pari hyvää turvotuskikkaa, ylähuulen tuplas tarkit siitä hän flippaa. 9 Febe jengeis avauduttiin ringis, vanhoista blogeista kaikki ei hengis. Jessen kanssa kesällä futista pelasin, nyt on läski niinku Jessen kamuana, niin e-pillerit kaikil parempi olla. Kortsun käytön kanssa muijat huutamolla.